On sunnuntai. Nzere ja hänen siskonsa menevät kirkkoon. Ennen Jumalan palvelusta he avustavat valmisteluissa muun muassa kantamalla penkkejä. Mutta miksi tytöt kantavat näitä soittimia? Se selviää meille hieman myöhemmin. Tervetuloa läntiseen Ugandaan, Changwalin pakolaisleirille. Oikeastaan Changwali ei ole enää pakolaisleiri, vaan pakolaisasutus. Pakolaiset ovat asuneet täällä jo vuosia, rakentaneet kyliä, viljelleet maata ja perustaneet jopa kauppapaikkoja ja parturiliikkeitä. Täällä asuu noin 20 000 pakolaista, jotka ovat joutuneet pakenemaan kotimaittensa levottomuuksia. Changwalin pakolaisasutuksessa on myös paljon lapsia. Moni näistä lapsista on syntynyt ja kasvanut täällä leirillä. Tässä filmissä tapaamme heistä 2. Iivin Izina ryanje ni Ive, mfite imyaka 12, navuye mu Rwanda. ja Nzeren. Izina ryanje ni Nzere. Imyaka yanje 13. Naturutse muri Kongo. Tässä filmissä seuraamme 2 erilaista päivää. Nzereä seuraamme sunnuntaina kirkkopäivänä. Iivin näemme vuorostaan tekemässä kotipuuhiaan arkena keskellä kouluviikkoa. Aloitetaanpa varhaisesta aamusta Iivin kotona. Iivin koulu alkaa 8, mutta ennen koulua hänen on harjattava kodin piha roskista sisarensa ja naapurin pojan kanssa. Sitten hänen on haettava kaivolta vettä. Vesikanisterin kantaminen on raskasta ja kotiin päästyään Eve on hyvin väsynyt. Mutta ei siinä kaikki. Kouluun ei voi lähteä miten vain, vaan sitä ennen on peseydyttävä, laitettava päälle huolella kuurattu koulupuku ja rasvattava jalat. Koulussa tarkistetaan oppilaiden puhtaus joka aamu ja likaisena kouluun tulevia odottaa rangaistus. Eve on kuitenkin nyt niin siisti ja puhdas, että hänen ei tarvitse olla rangaistuksesta huolissaan. Vilkaistaanpa välillä, miten Nzere on aloittanut sunnuntai-aamunsa. Tänään hänen ei ole tarvinnut pukeutua kouluasuunsa, joten hän voi käyttää suosikkimekkoaan. Hän virkkaa laukkua vanhoista villapaidoista purkamistaan langoista. Kirkko sijaitsee lähellä, joten Nzerellä on jopa aikaa leikkiä ystävien kanssa ennen kirkkoon lähtöä. Nyt osui. Sitten hän pukeutuu juhlamekkoon. Jumalan palvelus alkaa 10, mutta Nzere ja hänen siskonsa sekä veljensä lähtevät kirkkoon hyvissä ajoin, jotta he ehtivät auttaa pappia valmisteluissa. Aluksi tytöt koristelevat kirkon, sitten he kantavat penkit sisään. Varmasti muistat vielä tytöt kantamassa soittimia. He vievät soittimet kirkkoon Jumalan palveluksen säästämistä varten. Jumalan palvelukseen tuodaan myös sähkö mukana. Kirkkoon näet saadaan virta kannettavalla generaattorilla. Jumalan palveluksesta on tulossa äänekäs. Pastori haluaa kaikkien kuulevan Jumalan sanan, joten jopa ulkona on kaiutin. Jumalan palvelus alkaa yhteislaululla rumpujen tahdissa. Sitten pappi saapuu ja tarttuu bassoon. Pian hän jo säästää laulavaa seurakuntaa. Jumalan palvelukseen tässä kongolaisten pakolaisten baptistikirkossa kuuluvat saarna ja erilaiset rukoukset, kuten sairauden puolesta rukoilu.
Mutta Jumalan palvelukseen kuuluu myös paljon vauhdikasta musiikkia. Zeeren veli Sam toimii päärumuttajana. Kuumassa kirkossa rumuttaminen on hikistä hommaa. Esiintymässä on myös 2 kuoroa, joista toisessa, Salvation Choirissa, laulaa Zeere siskonsa kanssa. Pitkän esityksen päätteeksi jopa lavalta poistuminen sujuu musiikin tahdissa tanssien ja laulaen. Musiikki ei tunnu häiritsevän tätä äidin selässä torkkuvaa pienokaista. Palataan taas Even päivään. Koulu on loppu ja Eve on saapumassa kotiin. Tuossa tuokiossa hän vaihtaa vaatteet ja ryhtyy pesemään kouluasuaan. Sitten on astioiden vuoro. Yleensä Eve menee koulun jälkeen myös keräämään polttopuita ja pelaamaan jalkapalloa ystävien kanssa. Mutta koska koulupäivän aikana on satanut ja maa on vielä märkä sekä mutainen, hän ryhtyy tekemään heti läksyjä. Hänen suosikkiaineensa ovat englanti ja matematiikka. Läksyjen jälkeen on ruoanlaiton vuoro. Aluksi Eve kasaa siskonsa kanssa lietenä toimivaan astiaan puuhiiliä ja sytyttää ne. Koska hiilet eivät heti syty ja savuttavat pahasti, hän siirtää lieden ulos sekä kohentaa tulta. Kun hiilet ovat viimein syttyneet, Eve alkaa puhdistaa riisiä äitinsä kanssa. Riisin joukossa on usein pieniä kiviä ja muita roskia, jotka on siivilöitävä pois ennen keittämistä. Riisin puhdistamisen jälkeen Eve pilkkoo tomaatit äidin pilkkoessa muut vihannekset. Pian ruoka jo porisee iloisesti kattilassa. Ruokaa odotellessa Eve hoivaa naapurin pientä vauvaa. Mennäänpä välillä taas takaisin Zeeren kotiin. Zeere on palannut Jumalan palveluksesta ja päässyt takaisin kotipuuhiensa pariin. Nyt hän kutoo keittiömajassa mattoa kuivatuista kasvinlehdistä ja vanhoista muovipusseista leikatuista värikkäistä suikaleista. Hän myy tekemiään esineitä. Yhdestä nielutusta laukusta saattaa saada noin 2500 shillinkiä, eli noin 1 euron, matosta vajaa 3 euroa. Naapurin poika kurkkii taustalla uteliaana Zeeren puuhia. Maton kudonnan jälkeen Zeere syö, tai paremminkin juo äidin keittämää lounasta. Lounas on ulkonäöltään hieman kaakota muistuttavaa durra-nimisestä viljasta tehtyä juotavaa puuroa. Ennen pimeän tuloa Zeere ehtii vielä veljensä Samin kanssa katsella vanhoja valokuvia. Sam on toiminut perheenpäänä jo vuosia, koska heidän isänsä kuoli Kongon taisteluissa jo yli 10 vuotta sitten. Vanhimmat kuvat ovat Kongon ajoilta, Samin lapsuudesta. Päivänvalon hiljalleen himmetessä Even kotona ruoka on melkein valmista. Eve pesee illallista odotellessaan kuraiset jalkansa ja sandaalinsa. Kuraa onkin kertynyt päivän aikana melkoisesti. Kun kattila on nostettu tulelta, on jo lähes pimeää. Lyhyen ruokarukouksen jälkeen Eve pääsee syömään illallista myrskylyhdyn valossa siskonsa kanssa. Sitten onkin aika vetäytyä nukkumaan.
virittää moskiittoverkko sängyn päälle ja vetää peitto korville. Huomenna sekä Iivillä että Nzeerellä on edessä taas uusi päivä.